Mutta ajateltiin, että nyt kun katsottiin vähän noita viranomaisasioita ja katsottiin näitä menetelmällisiä kysymyksiä, nyt sitten katsotaan vähän käytännön näkökulmasta, että miten eteen tulleiden tapausten valossa, niin mikä se syy-seuraussuhde on ja mitä sitten tilanteelle voisi pitäisi tehdä ja miten siitä eteenpäin. Ja niin kauan kun on rokotettu, niin kauan myöskin aina puhuttu rokotusten haitoista. Tämä on 1800-luvulta oleva pilakuva, jossa tehtiin pilaa siitä ja peloteltiin ihmisiä, että mitä tapahtuu, kun heille annetaan lehmänrokko-rokotetta ja varioloidaan toisin sanoen, jotta isolta rokolta vältyttäisiin. Ja silloin jo oltiin huolissaan siitä, että ryhtyykö ihmiset kasvamaan lehmiä sitten eri puolelta kroppaa. Ja ei me hirveän kauas näistä tämmöisistä pelotuskeneistä olla tänäkään päivänä päästy kehittymään. Huoli rokotusten turvallisuudesta on ihan aito, mutta pitää aina muistaa, että siinä punnitaan rokotusten hyödyt ja haitat. Ja niissä pitää muistaa myöskin se mittakaava, että mitä tarkoittaa 1 000, 10 000, 100 000. Nämä on vaikeita asioita, koska ihmiset yleensä mieltää ehkä 10, mutta kaikki sen ylimenevä niin on vaikeasti hahmotettavissa. Mutta viime kädessä on kysymys siitä, että me halutaan suojella ihmisiä sellaisilta taudeilta, jotka on vakavia, ja meillä on siihen olemassa rokotteet, jotka ovat huimasti turvallisempia kuin sen taudin sairastaminen. Mutta tämä riskianalyysi ja sen tietyn epävarmuuden sietäminen, niin se on tässä rokottamisessa se viisasten kivi. Ja silloin te joudutte tykönänne aina miettimään, että kun te otatte sen rokotteen ja ajattelette, että se on tarkoitettu tälle ihmiselle ja se on väestötasolla arvioitu, että on turvallista ja tärkeää ja jopa kustannusvaikuttavaa antaa se tälle ihmiselle. Te joka tapauksessa joudutte aina sitten kysymään vielä viime kädessä, että onko tuo ihminen tuolla, tarvitseeko hän tätä rokotetta ja onko se turvallista antaa tälle ihmiselle. Ja niinpä niin toivoisin, että pidätte mielessä aina sen, kun lähdette rokottamaan. Ja ehkä senkin vuoksi, että nämä turvahuolet, niin nämä todella on niitä tärkeimpiä syitä rokotusepäröintiin. Että teidän täytyy osata vastata sille ihmiselle, jolle te sen rokotteen haluatte antaa, että, ja joka sen rokotteen todennäköisesti haluaakin, että mitkä on ne mahdolliset turvallisuusriskit siihen rokotteeseen liittyen. Ja toivon, että silloin teillä on taustalla riittävästi sitä tutkittua ja tiedettyä tietoa, ettei teidän tarvitse lähteä kysymään rokotusvastustajilta heidän lähteisiinsä viitaten näitä asioita. Että toivon, että se, mitä me ollaan tässä selvitetty ja näytetty, että miten turvallisuutta tutkitaan, niin se on riittävän tiiliskiviä, että me pystytään sitten vastaamaan myöskin rokotusten vastustajille. Ja tämä vaan nyt varsinkin ruotsinkielisellä alueella toimiville, kiitos Pia Karulalle tuolta Pohjanmaan Pietarsaaren seudulta, joka antoi vinkin siitä, että Göteborgissa on nyt 14. päivä tämmöinenkin tilaisuus tiedossa, josta voi hyvin olla, että te joudutte sitten vastaamaan, minkälaisia haittoja rokotuksella tiedetään olevan. Jos me ajatellaan sitä, että kuinka ihmiset maailmassa suhtautuu rokotuksiin ja kuinka kriittisiä ihmiset on rokotusten turvallisuudesta. Tässä on tämmöinen London Schoolin yliopiston tekemä rokotusluottamustutkimus ja näette, että siellä kun katsotaan, että kuinka paljon väestö on huolissaan rokotusten turvallisuudesta, niin Suomi suhteutettuna esimerkiksi Ranskaan, niin meillä näytään luottavan rokotuksiin paljon enemmän kuin Ranskassa, jossa jopa 41% tutkimukseen osallistuneista niin oli hyvin kriittisiä sen rokotusten turvallisuuden suhteen. Tarkempia tietoja voitte tuolta Vaccine Confidence-sivulta katsoa, jossa on muutenkin paljon rokotusten turvallisuuteen liittyvää globaalia tietoa.
Ja kuten Mia tuossa jo kävi läpi näitä erilaisia asioita, mitä me tiedetään, tässä on lisäesimerkkejä niistä rokotteista, joiden turvallisuudessa on ilmaantunut merkittäviä ongelmia rekisteröimisen jälkeen. Tuo pandemiarokotteen ja narkolepsian välinen yhteys niin on meille hyvin tuttu ja se on meille vielä myöskin varjo aina kun me puhutaan uusista rokotteista. Sitä ennen meillä 60-luvulla on ollut formaliinilla inaktivoitu RSV-rokote, jonka silloin huomattiin aiheuttavan vaikeamman RSV-bronkioliitin taudinkuvan nimenomaan rokotetuilla lapsilla ja sehän vedettiin pois sitten markkinoilta ja itse asiassa tämä tapahtuma pysäytti RSV-rokotteen kehittelyn aika pitkäksikin aikaa. Ja sitten rotavirusrokotteen osalla on aina ollut huoli siitä, että lisääkö se suolentuppeuman riskiä, kuten Mia näytti, niin siellä ensimmäisen annoksen kohdalla nykyiselläkin rokotteella niin on lievää suolentuppeuman riskin mahdollisuutta, mutta ei ollenkaan siinä määrin kuin mitä oli sen ensimmäisen polven rotavirusrokotteen Rotashieldin kohdalla 2000-luvulla, joka sitten vedettiin pois markkinoilta, kun nähtiin, että varsinkin mitä vanhempi lapsi oli rokottaessa, niin suolentuppeuman riski oli merkitsevä rokotetuilla rokottamattomiin verrattuna. Ja nyt aivan viimeisin tämmöinen turvahuoli on noussut elävien näiden kimeeristen dengevirusrokotteiden kohdalla Dengvaxia 2018, jossa on nähty vaikeampi taudinkuva niillä rokotetuilla ja lapsilla ja nuorilla, joilla ei ollut aikaisempaa tai osoitusta aikaisemmasta dengevirusaltistuksesta, että heillä rokottamisen jälkeen niin heillä on jonkin verran enemmän ollut vaikeampaa taudinkuvaa. Ja tämä on tietysti mutkistanut tämän rokotteen laajempaa käyttöä. Sitten jos me ajatellaan, mitkä on sitten tällaisia epäiltyjä haittoja, joista paljon edelleen kuulee tarinoita, mutta joille ei kerta kaikkiaan ole löytynyt näyttöä, että rokottaminen olisi syy-seuraussuhteessa huolimatta lukuisista epidemiologisista tutkimuksista. Ja tämmöisiä huhuja, joiden siivet pitäisi kyllä leikata, niin on pertussisrokote ja kuolema, tai MPR-rokote ja autismi, tai hepatiitti B-rokote ja MS-tauti, tai HIV-rokote ja tyypin 1 diabetes, rotavirusrokote ja Kawasakin tauti, pandemiarokote ja tämmöinen krooninen väsymysoireyhtymä, SAID, CFS lyhenteillä kirjoitettuna, HPV-rokotteessa samoin ei yhteyttä ole löytynyt kroonisen väsymysoireyhtymään tai tämmöisen POTSin, PANSin tyyppiseen taudinkuvaan. Ja sitten rokotteet ja allergiat, tutkittu on paljon, mutta ei ole voitu näyttää toteen, että rokotteet lisäisi allergiaa. Mutta näistä huhut kiertää edelleen. Ja varsinkin rokotusten vastustajien sivuilla niin paljon erilaista dokumentaatiota näistä voi edelleen löytää. Ja näihin varmaan olette itsekin törmänneet omassa työssänne. Mutta näyttöä ei ole syy-seuraussuhteesta rokottamiseen näiden ilmiöiden välillä. No, entä sitten ne mittasuhteet? Mikä on yleistä? Ja tähänhän neuvolaikäisten rokotusoppaassa niin me ollaan kerrottu hyvinkin yksityiskohtaisesti siitä, että minkälaisia, kuinka monella rokotetusta voidaan olettaa syntyvän erilaisia rokotusten haittareaktioita, joista valtaosa on lieviä ja ohimeneviä. Ja niitä voidaan hyvin hoitaa, kuten esimerkiksi kuumetta alentavalla lääkkeellä. Eli neuvolaikäisten rokotusopas toivottavasti on teillä kaikilla teidän työarsenaalissa kuuluisi antaa jokaiselle vanhemmalle, jotta he voisitte itse perehtyä siihen, mitkä on rokotteiden hyödyt ja mitkä on ne mahdolliset haitat, jotta ne haitat ei sitten tule yllätyksenä heille esiin. Ja tällä tavallahan me ollaan myöskin HPV-rokotusten aiheuttamia ohimeneviä oireita pyritty graafisesti näyttämään. Ja toivottavasti tämäkin on teillä työvälineenä siellä, kun keskustelette tyttöjen ja heidän vanhempiensa kanssa siitä, minkälaisia haittoja HPV-rokotteen tiedetään aiheuttavan. Koska kun se on adjuvantillinen rokote, niin me tiedetään, että siellä lähes kaikki tuntee kipua rokotusalueella ja joka toiselle ilmenee päänsärkyä tai väsymystä
rokottamisen jälkeen, joka toki menee ohitse päivässä parissa. Ja sitten siellä on nivelsärkyjä joka viidennelle ja joka toisella lihassärkyä ja joka neljännelle tulee jonkinlaista ruoansulatuskanavan oiretta, kuten huonovointisuutta. Ja jos näistä asioista ollaan avoimia rokotettava ja hänen vanhemmansa kanssa, niin silloin asioihin voidaan toivottavasti suhtautua myöskin rauhallisemmin, kun sitten vaakakupin toisella puolella on se, että rokote suojaa syövältä, joka on pahimmassa tapauksessa kuolemaan johtava. Kuinka paljon näistä HPV-rokotusten haitoista sitten me tiedetään menneeltä vuodelta, niin siellä oli yhteensä 30 ilmoitusta tehty ja näistä 8 oli vakavaa. Niiden joukossa oli tämmöinen väsymysoireyhtymä, pyörtymisiä, erilaisia huonovointisuuksia, joista valtaosa taas oli ohimeneviä, joku sitten toistaiseksi ilmaantunut ja mahdollisesti pysyväkin aika sen näyttää. Mutta kuten jo sanoin, niin HPV-rokottamisen ja kroonisen väsymysoireyhtymän, jonka välille on monet laittaneet, on merkin, että tällainen tämä rokottaminen johtaisi kroonisen väsymysoireyhtymään ja siitä lehtien palstoilla, mielipidesivuilla ollaan nähty erilaisia henkilökohtaisia raportteja, niin tälle ei ole tutkimusten mukaan löytynyt tukea, että HPV-rokote semmoisen aiheuttaisi. Kun me ollaan sitä tarkemmin katsottu Miian kertomalla tavalla rekisterin pohjaisesti, niin voitte nähdä, että Suomessa tällaisten erilaisten oireyhtymien ilmaantuvuus 11-15-vuotiailla tytöillä nousi jo ennen HPV-rokottamisen aloittamista. Ja kun katsotte sieltä, niin näette jo 2011, niin voitiin huomata, että tämmöiset tapahtumat, niin niitä lääkärit sairaalassa ja poliklinikoilla totesi ja kirjasi. Ja silloin kysymyksessä todennäköisesti on tietoisuus taudista, ehkä jotain uutta, jota emme täysin tiedä, mutta että yhdysmerkkejä HPV-rokottamisen välille ei voida osoittaa. Mutta jos tämmöinen huoli riistäytyy käsistä, kuten esimerkiksi Tanskassa tapahtui, niin näette, että kuinka nopeasti muutamassa vuodessa HPV-rokotuskattavuus voi dramaattisestikin laskea, kuten erinomaisen hyvästä 80%, niin Tanskassa se laski alle 20%, kun somessa ja tyttärien kesken huoli tämmöisen posturaalisen ortostaattisen syndrooman vuoksi niin levisi ja sitä sitten media ruokki omilla artikkeleillaan ja YouTube-videoillaan. Ja tanskalaiset teki sitten Mian kertomien rekisteritutkimusten ja tapausverkkitutkimusten avulla keräs kaiken sen mahdollisen näytön, mitä voi näiden tautien ja rokottamisen välillä olla. Sen lisäksi teki käyttäytymistieteellisiä tutkimuksia ja otti yhteyttä kirjeitse vanhempiin ja käynnisti Facebook-kampanjan sidoshenkilöiden kanssa. Ja he nyt pikkuhiljaa on sit saaneet rokotuskattavuudet HPV:n osalta nousemaan. Mutta näillä on dramaattisia seurauksia sillä, jos ei pystytä riittävän nopeasti ja riittävän hyvin tieteellisen menetelmin pureutumaan siihen, että minkälaisesta haittasignaalista on kysymys, mitä siinä mahdollisesti on taustalla. Ja onko syy-seuraussuhdetta, mitä tanskalaiset siinä, missä Euroopan lääkeviranomaisetkaan, eivät ole löytäneet sellaista näyttöä, joka tukisi, että HPV-rokottaminen aiheuttaa tämmöistä kroonista potspans- ja väsymysoireyhtymää.
Ja tämä on muistutus taas, joka nousee tästä HPV-maailmasta, mutta että joka pätee oikeastaan kaikkiin rokotuksiin, että yksittäistapaukset, ne ei yleensä ole todistusvoimaisia syy-yhteydestä rokottamiseen. Ne on tärkeitä haittasignaaleja, me halutaan niistä kuulla ja me halutaan tutkia ne kunnolla, mutta se ei ole sama asia kuin että se HPV-rokotus aiheutti sen oireyhtymän tai sen taudin. Ja nämä on hirveän tärkeitä asioita pystyä erottamaan ja pystyä keskustelemaan sen kanssa, joka tällä tavalla ajattelee. Tietysti tässä on aina sitten se epävarmuus, että saattaa olla se yksittäinen ihminen, jonka kohdalla ehkä sillä rokotteella oli jokin rooli tämän oireyhtymän esille tulossa, mutta siitä ei voida vetää sitä johtopäätöstä, että näin tapahtuisi yleisellä tasolla ja että se riski olisi kohonnut. No, toinen rokote, josta paljon kysytään ja sen haitoista ollaan huolissaan, on influenssarokotus, jossa paljon kuulee sitä, että kun otin influenssarokotteen, niin sen jälkeen olin hyvin sairas koko sen kauden ja seuraavankin kauden, enkä ikinä enää ota influenssarokotetta. Ja tätä on pyritty tutkimaan sekä rekisteripohjaisesti, että sitten tässä australialaiset vastikään ovat terveydenhuollon ammattilaisten keskuudessa sillä tavalla, että nämä terveydenhuollon ammattilaiset itse on seuranneet omaa terveydentilansa ja raportoineet siitä. Ja tämä oli hyvin mielenkiintoinen tutkimus, johon osallistui runsas 2000 terveydenhuollon ammattilaista. Ja näette tässä, että toiseen päivään mennessä rokottamisesta niin jonkinlainen rokotuksen jälkeinen oire oli noin kolmanneksella rokotetuista, mutta vaan 1% eli 1/100, niin se reaktio oli niin voimakas, että siinä tarvittiin lääketieteellistä asiantuntijuutta sitten sen ratkaisemiseen. Mutta kuitenkin niin, että lähes 4% näistä rokotetuista niin oli pois työstä sen oireen vuoksi, joka useimmin sitten, jos katsot tuosta alempaa, niin mitä ne oireet oli? Ne oli kuumetta 2%, päänsärkyä 14%, niveloireita 9%, pistospaikan kipua noin 17%, väsymystä 13% ja joitain muita oireita 11%. Mutta taas sairaalanhoitoon sen kuukauden, puolentoista kuukauden kuluttua rokottamisesta vaan 0,6%. Eli tämä antaa taas semmoisen hyvän käsityksen siitä, mitä on odotettavissa, miten ihmiset itse tulkitsee noita oireita. Oireita toki on. Tämä ei anna vastausta kysymykseen kausaliteettiin, tämä antaa vastauksen kysymykseen siitä, että minkälaisia erilaisia reaktioita rokottamisen jälkeen on. Ja jotta me voitaisiin sitten olla varma, että johtuiko tämä itse rokottamisesta tai johtuiko tämä jostain muusta, niin tämä tutkimusasetelmahan ei anna siihen vastausta, vaan siihen tarvittaisiin, mitä Mia äsken sanoi, joko tämmöinen tapausverrokkitutkimus tai sitten rekisteripohjainen tutkimus siitä, että kuinka paljon samanikäisillä, samoissa työtehtävissä olevilla ei-rokotetuilla ilmaantui tuossa samassa ajassa. No, sitten on näitä ihan käytännön ongelmia, että mitä tehdään, kun tulee rokottamisen jälkeen. Ja tässä tapauksessa anafylaktistyyppinen allerginen reaktio influenssarokotuksen jälkeen. Miten sitten jatketaan? Ja se, tietysti se kysymys nyt sitten on, että mikä on se näyttö siitä, että jos me annetaan rokote ja sitten tulee anafylaktistyyppinen allerginen reaktio saman päivän iltana, niin voidaanko me olla varmoja siitä, että siellä on syy-seuraussuhde? Mitä sä Mia sanot, että mikä se todennäköisyys on, että kun antoi influenssarokotteen piikin, niin sitten samana päivänä niin tuli anafylaktistyyppinen reaktio, sanotaan 1,5 tunnin viiveellä tässä tapauksessa? Joo, tässähän tilanteessa pitää, niin kuin Hanna aikaisemmin sanoikin, niin punnita nimenomaan sitä, että sitä suuruusluokkaa, ensinnäkin ja aikaikkunaa, koska se on tullut, ei voi täysin poissulkea, mutta voi ajatella, että hyvin mahdollista, että se on siitä voinut tulla siitä rokotteesta silloin.
Näin mäkin ajattelisin, ja itse asiassa tämä lääketieteellinen instituutti Yhdysvalloissa, joka kerää tämmöistä näyttöpohjaa sille, että mitä me tiedetään siitä näytöstä suhteessa näihin rokotushaittaepäilyihin, niin influenssarokottamisen ja anafylaktisen reaktion välillä on hyvinkin selkeä näyttö, että influenssarokote voi todella aiheuttaa anafylaktistyyppisen allergisen reaktion. Ja tässä tapauksessa se on hyvin todennäköistä. Ja koska se on todennäköistä, niin silloin meidän täytyisi tietysti sit miettiä, että mitä tälle ihmiselle tehdään jatkossa, että miten hän omassa työssään pystyy suojautumaan influenssarokotuksilta, influenssalta ja suojelemaan niitä potilaita ympärillä, joita hän hoitaa influenssalta. Et miten me sitten jatketaan hänen kanssaan seuraavalla kaudella, että jos nyt tästä nelivalenttisesta influenssarokotteesta niin hän sai anafylaktisen reaktion, niin mitä me hänelle ensi kerralla suositellaan, mitä hän tekisi? Mitä sä, Niina, sanoisit? Nyt olin hetken ihan toisissa ajatuksissa, niin en kerkeä ihan nopeasti vastaamaan. Ensimmäinen ajatus on se, että keskustelee lääkärin kanssa. Eli jos tulee joku sellainen haitta, missä arvioidaan sitä riskiä ja jatkot rokottamista, niin meidän ohje, terveydenhoitajan ohje, on keskustella lääkärin kanssa. Miten toimitaan? No niin, no tässä on lääkäri paikalla ja lääkäri sitten vastaa. Tässä meidän tietysti täytyy tietää, että johtuuko se tästä rokotteesta vai johtuuko se jostain muusta saman aikaan annetusta lääkkeestä tai syödystä aineesta. Ja sitten jos me ollaan varmoja siitä, että se johtui rokotteessa olevasta aineosasta, sanotaan, että hän on voimakkaasti kananmunalle allerginen, että hän saisi myöskin kananmunasta, olisi saanut näitä anafylaktistyyppisiä oireita, niin sitten meidän täytyy miettiä, että onko meillä vaihtoehtoista preparaattia. Ja silloin tällä hetkellä valitettavasti Suomessa niin ei meillä sellaista influenssarokotetta ole, joka olisi tehty jossain muussa kuin kananmunassa. Voidaan miettiä, ja meiltä on kysyttykin tätä, että pitäisikö hänelle antaa sitten nenäsumuterokote. Mutta sekin on tehty kananmunassa, ja sitten toisaalta me tiedetään, että sen rokotteen teho aikuisilla ei ole kovin hyvä, koska varsinkin jos hän on terveydenhuollon ammattilainen, joka on saanut monta influenssarokoteannosta jo aikaisemmin, niin hänellä todennäköisesti on paljon vasta-aineita. Ja silloin, jos me annetaan hänelle se nenäsumute, niin hänellä nenän limakalvoilla todennäköisesti on paljon vasta-aineita, jotka estää sen rokotteen lisääntymisen siellä ja estää sen vaikutuksen, että tämäkään ei olisi kovin hyvin hyvä vaihtoehto hänelle. Mutta tämä on hankala tilanne ja tietysti vaihtoehtoinen rokote olisi se kaikista paras, että meillä olisi solupohjainen muussa solussa kuin kananmunassa tuotettu rokote. Ja tietysti tästähän pitäisi tehdä se Fimean ilmoitus, että tuli tämmöinen reaktio. No, Fimealle, jos kysytään, niin heille ilmoitettiin viime vuonna noin 300 haittaepäilystä influenssarokotteista. Niistä 71 oli vakavia ja niiden joukossa oli 10 anafylaktistyyppistä reaktiota. Ja kun mä kysyin Tiina Karoselta nyt sitten, että voit sä olla varma, että nämä on todella niin kuin anafylaksiaa, niin hän sanoi, että ei niistä tietenkään ilmoituksen perusteella tiedä, että oliko se täysin puhtaasti klassinen anafylaksia, tämän Brighton luokituksen mukaiset kriteerit täyttävä anafylaksia, mutta sitä on vaikea puhtaasti potilaspapereiden perusteella sanoa, koska voi hyvin olla, että tämä on pysäytetty, tämä on hoidettu, hän on saanut adrenaliinia ja jälkihoidot siihen päälle, että olisiko se kehittynyt anafylaksiaksi, niin sitähän tämä ei kerro. Mutta että antaa teille tavallaan sitä taas mittasuhdetta, että jos me ollaan annettu noin 1,2 miljoonaa rokoteannosta ja niistä me saadaan 10 anafylaksi-tyyppistä reaktiota, niin eihän tämä kauhean yleinen ole. Mutta riittävän yleinen, että aina jos sä rokotat, niin sulla pitäisi olla EpiPen siinä lähistöllä ja että sä pystyt handlaamaan tämän tilanteen. No sitten tätä on myöskin kysytty paljon, tämä raskaana olevan influenssarokotus, että onko se turvallinen odottavalle äidille. Ja sä näytit, että Pandemrix-rokote oli turvallinen sekä äidille että kehittyvälle sikiölle. Ja näin myöskin näissä kausi-influenssarokotteissa, niin se tieto, mitä meillä on, niin on se, että se on turvallinen odottavalle äidille raskauden kaikissa vaiheissa annettuna. Mutta siitä huolimatta niin lääkeviranomainen haluaa, että siellä on tämmöinen musta
kolmio, ja se taas riippuu siitä, että kun uusi rokote tai lääke tulee markkinoille, niin jos halutaan seurata sen turvallisuutta tarkemmin, niin silloin siihen laitetaan tämmöinen musta kolmio, ja nimenomaan tämän nelivalenttisen influenssarokotteen kohtaan näin on tehty, koska raskaana olevien ryhmä on sellainen, joita ei siinä ennen rekisteröimissä olevissa kliinisissä tutkimuksissa pystytä tutkimaan riittävästi, jotta voitaisiin olla ehdottoman varmoja, että se olisi ihan kaikilta osiltaan turvallinen, mutta se on riittävän turvallinen suhteessa taas siihen influenssan riskiin odottavalle äidille ja hänen sikiölleen. Mutta että lisäseuranta siihen kohdistuu, ja jos te näette jotain haittoja raskaana olevalle, jolle olette antaneet influenssarokotteen, voimakasta kuumereaktio tai sitten keskenmenoja, jota keskenmenoa odotetaan tietyssä frekvenssissä keneltä tahansa odottavalta äidiltä, niin nämä on tietysti sitten sellaisia tietoja, mitä Fimea toivoo, että me heille ilmoitetaan. No, odottaviin äiteihin liittyy myöskin uudet lääkkeet, ja nykyäänhän biologisilla lääkkeillä, näillä erilaisilla alfa- ja interleukiinisalpaajilla, niin pystytään hoitamaan reumaa ja erilaisia muita autoimmunitauteja. Sitten kun ihminen tulee raskaaksi, niin sitten siinä täytyy miettiä, että mitä sen biologisen lääkityksen kanssa tehdään. Voidaanko se laittaa tauolle raskauden aikana, mutta jos hänen tautinsa on niin paha, ettei voida laittaa tauolle, joudutaan käyttää sitä äidillä myöskin raskauden aikana, niin silloin on hyvin tärkeää, että vastasyntyneelle ei anneta BCG-rokotusta ennen 6 ikäkuukautta sen vuoksi, että me tiedetään, että BCG elävänä heikennettynä rokotteena niin voi aiheuttaa yleistyneen taudin riskin sille vastasyntyneelle. Ja tämmöisestä on olemassa tapausjulkaisukin vuodelta 2010. Ja tämä on ehkä semmoinen uusi ohje, joka ei ole ehkä kaikkien tiedossa, mutta taas muistutus siitä, että meillä on ihmisiä, joilla on lääketieteellisiä riskejä joko johtuen perussairaudesta tai lääkityksestään, ja jotka sitten vaikuttaa rokottamiseen ja siihen, että joku rokote jollakin ihmisellä saattaakin olla vakavampi seuraamuksiltaan kuin jollakin toisella. Eli taas se yksilöllinen harkinta. No, tässä on esimerkki muutaman viikon takaa mun omasta praktiikastani rabiesrokotusta tuli hakemaan 54-vuotias nainen, joka sairastaa astmaa ja migreeniä. Hänellä on useita yliherkkyyksiä, ei tiettävästi kuitenkaan rokotteille. Ja hän on lähdössä työkomennukselle maaseudulle maassa, jossa on paljon rabiesta, ja hän haluaa tuon rabies prealtistussuojan. Ja sehän annetaan niin kuin 3 annoksen sarjana. Sitten hän ensimmäisen annoksen jälkeen sai hyvin laaja-alaisen ihottuman käsiin ja ylävartalolle, joka kutisi, ja sitä helpotettiin sitten antihistamiineilla. Ja hänellä oli jo tuolloin itse asiassa prednisolihoito tuohon migreeniin. Ja tässä sitten heräsi se kysymys, että johtuuko tämä rokotuksesta vai ei? Mitä sä siihen sanot? Niin, tässähän on mahdollista se, että se on aina mahdollista, että näillä on syy-yhteys, mutta sitten pitää taas ajatella sitä hyötyä ja haittaa, että ensinnäkin onko se jatkunut pitkään se ihottuma sen jälkeen, ja jatketaanko niitä seuraavia, annetaanko niitä seuraavia rokotteita, kuinka suuri on se riski sitten tähän rapiekseen, ja mitä se siitä voi seurata sitten suhteessa tähän ihottumaan, joka on tullut sen jälkeen. Yksittäisen tapauksen perusteellahan sitä ei pysty siinä täysin sanomaan, joo, että pitää punnita sitten nämä, joo, kaikki. No, jos katsoo sitä rokotteen tuoteselostetta, niin sieltähän löytyy kyllä, että on ilmoitettu laaja-alaista ihottumaa. Tähän tiedetään, että joissakin harvoissa tapauksissa näin voi käydä. No, Niina, mitä sä sanoisit, jos tämä puhelu tulisi sulle sinne rokotusneuvontaan, että miten sä jatkaisit tämän naisen suojausta? Kuule, kyllä se vaan on niin, että jos tämmöinen puhelu tulee mulle puhelinneuvontaan, niin mä toki keskustelen sen soittajan kanssa, on yleensä hoitaja, mutta sanon, että nyt teidän täytyy sen lääkärin kanssa ja paikallisesti tätä nyt sitten pohtia, että mitä tehdään. Että aina tämmöiset niin kun laajat
ihottumat, siis jos olisi vain paikallinen ihottuma niin pistopaikalla, niin sitten minä voisin sanoa, että juu, voi rokottaa, että voi tulla uudelleen pistopaikalle ihottumaa seuraavasta kiannoksesta, mutta sitten kun se on laaja-alaista, niin siinä tapauksessa me ollaan sitä mieltä, että silloin lääkäri on se, joka ottaa tähän kantaa, ja se on siellä paikallisesti yleensä se lääkäri, joka, kun on rokotustoiminnasta vastaava lääkäri, niin se on myöskin sitten siellä se, joka viime kädessä on se, jota voi konsultoida. Näin juuri, ja näin me tehtiin, että hoitaja soitti mulle, ja me sitten mietittiin tätä asiaa, ja yhdessä keskustellen tämän rokotettavan kanssa, sitten pohdittiin sitä, että mikä on se suurempi riski. Ihottuma oli laaja-alaista ja kutisevaa, mutta ei ollut mitään merkkejä hengitysteitten ärsytyksestä, ei ollut mitään niin kuin sillä tavalla anafylaktoidista tai merkkiä siihen suuntaan. Ja todettiin, että hän on menossa niin kauas maaseudulle, että se rabies on hänelle todellinen riski, että hän itse halusi sen suojan ennen kuin hän sinne lähtee, koska hän ei ollut varma sitten siitä, että miten siellä on taas rokotteita saatavilla. Ja tokihan hän niin kuin pureman jälkeen tarvitsee sitten sen rokotushoidon niin kuin post-altistustilanteen, mutta hän halusi parhaan mahdollisen suojan ennen sitä. Ja me päädyttiin sitten antamaan hänelle se seuraava annos, mutta sillä tavalla, että häntä seurataan pitemmän aikaa, 2 tuntia siinä vastaanotolla, että voidaan olla varmoja, että ei mitään tämmöistä anafylaktoidireaktiota tule. Ja tämä meni ihan hyvin, ei sen kummempaa tällä kertaa tapahtunut, ja se jättää tietysti sitten sen kysymyksen, että oliko tuossa kysymys rabiesrokotteeseen liittyvästä ihottumasta vai johtuiko se ihottuma jostain muusta tällä ihmisellä, jolla on paljon erilaisia yliherkkyyksiä. Mutta taas ilman muuta niin tämä promptaa sitten sen, että tästä pitäisi tehdä myöskin se Fimealle se haittailmoitus. No, sitten seuraava esimerkki taas tulee matkalääketieteen piiristä, mutta että muistutus taas siitä, että erilaisia tapahtumia tapahtuu. 73-vuotias eläkeläinen oli lähdössä Brasilian Iguazun putouksille. 3 viikon kuluttua hän oli herännyt vähän myöhään tähän, että Iguazu on keltakuumealuetta ja että sinne suositellaan keltakuumeen rokotusta, ja hän itse asiassa halusi sen itsekin, koska hän tulee tämmöisiä matkoja keltakuumeen alueelle toivottavasti vielä tekemään, kun on terveitä päiviä vielä paljonkin toivottavasti. Eikä ollut mitään lääketieteellistä syytä muuta kuin ehkä se ikä. Et me tiedetään, että keltakuumeen rokotteeseen iäkkäillä ihmisillä liittyy jonkin verran suurempi tämmöinen vakavan taudin, viskeroabdominaalinen taudin riski. Ja 2 viikon kuluttua siitä rokottamisesta hänelle nousi korkea kuume 40 asteeseen, ja siinä yhteydessä tietysti kova päänsärky. Kuume laski, ei ollut enää semmoista 40, oli ehkä 38, mutta päänsärky ja niskäsärky oli erinomaisen kovaa, ja särky silmien takana, joka kesti viikon. Ja hän oli omasta mielestään niin huonossa kunnossa, että hän ei sille matkalle pysty lähtemään. Ja sitten hän halusi mennä tapaamaan sitä rokotettua uudestaan keskustellakseen, että mitä tässä oikein tapahtuu, että voisiko tämä johtua siitä rokotuksesta vai ei, ja miten hänen jatkossa pitäisi rokotuksiin suhtautua. Mitä sä, Niina, neuvoisit tämmöiselle ihmiselle? Tuohon, että johtuuko se rokotteesta vai ei, niin siihen en kauheasti osaa ottaa kantaa, mutta jos ajatellaan jatkoja. Mutta hän kovistelee. Hän kovistelee minua. Johtuuko se rokotuksesta? joo, että siis siinä on se ajallinen yhteys, mutta mä en osaa kyllä sanoa siihen syy-yhteyden. Eikä se oikeastaan terveydenhoitajan tehtäväkään ottaa siihen kantaa, että onko tällä syy-yhteyttä ei vai ei. Vaan lähinnä nyt se, mihin mä pystyn ottaa kantaa, on se, että miten jatkossa, voiko jatkossa lähteä tuollaiselle alueelle ja miten jatkoa rokotusten kanssa. Niin tämähän on siinä mielessä helpottava tilanne, että kun tämä on keltakuumeen rokote, jota tarvitaan vain se yksi annos, niin hän ei sitä enää tarvitse ottaa. Eli jatkossa sitten voi lähteä, kun on sen rokotteen saanut. Että voidaan ajatella kuitenkin, että rokote on toiminut ja näin edespäin. Että
Että tota, mutta sitten osaisitteko te lääkärit sitten sanoa tuohon syyn yhteyteen? No niin, no tämähän se nyt oli, että sitten siinä keskusteltiin siitä, että tota, mitä siinä on tapahtunut, mitä samaan aikaan muuta on tapahtunut, muistaako hän ottaneensa influenssarokotuksen, hän ei ollut ottanut influenssarokotusta, tämä rokotus annettiin siinä joskus tammi-helmikuun vaihteessa, joka oli tämän kauden pahinta kautta epidemiakäyrän suhteen. Eli käytiin läpi sitä, että johtuiko tämä rokotteesta, johtuiko tämä mahdollisesti influenssasta tai jostain muusta samanaikaisesta virusinfektiosta, joka ihan yhtä hyvin pystyisi niin kuin selittämään nuo oireet. Ja se hänen kohdallaan se jäi auki. Sanoin, että tokihan me voidaan ottaa hänestä testejä, mutta että nyt jo kun ollaan näin pitkällä tässä, että hän on jo toipumassa, niin ehkä testit ei kertoisi ihan kaikkea, antigeenitestit influenssan osalta. Sanottiin just samalla tavalla niin kuin Niina tässä, että hyvä asia tässä on se, että hän on nyt suojassa keltakuumailta, että hän vois niin kuin harkita sitä ikuasuun menoa, niin joku toinen kerta, kun katsoo, että on riittävässä kunnossa sitä varten, mutta että tämä jäi tavallaan auki, että ehkä se johtui rokotuksesta, ehkä se johtui jostain muusta. Ja tässäkin vielä on tämä 2 viikon aika viive, jossa kerkee tapahtuu monenlaista niin kuin viruksien suhteen ja kerkee, moni asia voi vaikuttaa siihen. Se hankaloittaa tietenkin vielä sitä entisestään. Sitä arviointia, joo, syysuhdeseurausarviointia. Kyllä, ja ainakin mulle itselleni tämä on taas muistutus siitä, että kun annetaan eläviä heikennettyjä rokotteita, niin on hyvä keskustella sen rokotettavan kanssa, että onko nyt tässä viikon sisällä tulossa jotain tärkeää. Me tiedetään, että se on elävä heikennetty rokote, joka 1/10 aiheuttaa kuumereaktion. Onko tuossa viikon kuluttua joku tärkeä juttu, onko ylioppilasjuhlat tulossa, niin onko se pakko antaa se rokote nyt, vai annetaanko se mieluummin ehkä sitten ylioppilasjuhlien jälkeen siltä varalta, että jos sitten se rokote saattaisi aiheuttaa tämmöisen kuumereaktion, että ei ole kiva olla silloin kipeänä, kun on elämän tärkein, sillä hetkellä tärkein asia menossa. Että niin kuin sillä tavalla tähän yksilölliseenkin rokotuspäätökseen vaikuttaa se, mitä me ajatellaan siitä haittavaikutusten riskistä ja sen ihmisen elämäntilanteesta ja riskinottohalukkuudesta. Kyllä. Okei. No, eläviin heikennettyihin rokotteisiin liittyy näitä riskejä ja sitten kun me punnitaan sitä, että otetaanko me mieluummin se tauti vaiko se rokote, kumpaan liittyy enemmän riskiä, niin tämä tuhkarokkorokotteen kohdalla on muistutus taas siitä, että jos me puhutaan siitä, että kuinka tuhkarokkorokote on elävänä vaarallinen, kyllä hirveän paljon vaarallisempi on sitten sairastaa se itse tauti, tuhkarokko. Jos katsotte, että kuoleman riski on 10-kertainen verrattuna siihen, mitä se olisi, tai sanotaan, että ei voi edes niinku puhua riskisuhteesta, koska MPR-rokotteeseen ei tiedetä kuolleen, mutta että tuhkarokkoon tiedetään, että on 10/100,000 tautitapausta. Sitten taas aivotulehdus, enkefaliitti tuhkarokon jälkeen, niin se on 400-kertainen riski rokotukseen verrattuna. Ja sitten tämmöinen hitaasti etenevä krooninen aivosairaus, subskleroosoiva panenkefaliitti, niin sitä ei tiedetä, että rokote aiheuttaisi ollenkaan, mutta sen sijaan tauti sen voi aiheuttaa harvoissa tapauksissa. Ja sitten taas jos ajatellaan, mikä on kouristuksen riski, koska tuhkarokkorokottamiseen liittyy kuumeen riski, niin kuumeeseen liittyy kouristusriski. Ja tätä kautta sitten taas tuo riskisuhde on 17-kertainen taudissa, kun sitä verrataan rokottamiseen. Eli kyllä tämä puntari selvästi on tämän rokottamisen puolella, jos mietitään, että kummalla tavalla niin kun turvallisemmin saat suojan tuhkarokkoa kohtaan.
Ja niinpä tämä tilanne tietysti on ongelmallinen, kun me mietitään sitä, että miten me puhutaan näistä asioista. Usein ihmisellä itsellänsä se oma henkilökohtainen tai oma lähipiirin kokemus on hyvin voimakas, ja mielipiteet ja kokemukset ja kuulopuheet, joita ympärillään kuulee, niin usein ne muistetaan paljon paremmin kuin sitten tämä faktat ja näyttö, mitä säkin, Mia, tuossa meille kerroit, niin niitä on ehkä vaikeampi sitten ymmärtää ja kääntää niin kuin jokapäiväiselle kielelle. Mutta että tämä on se meidän haaste, terveydenhuollon ammattilaisten haaste, jotka tehdään rokotustyötä, että miten me vastataan näihin rokotehaittahuoliin tutkimuksen avulla ja sitten toisaalta tämän kohtaamisen avulla, että meidän pitäisi pystyä keskustelemaan sen rokotetun kanssa siitä että mikä rooli sillä rokotuksella oli silloin, kun arvellaan, että haitta on sen jälkeen tai jopa siitä johtuen syntynyt.